Loppujen lopuksi, tässä maailmankaikkeudessa, mitä miehet yleensä tekee? Ne lähtee. Ne on kautta aikain lähtenyt kalaan, metsään, sotaan, vallottamaan uusia alueita. Mitä on jäänyt kotiin? Äiti, lapset, mummot. That's life. Tervetuloa takaisin Khan Visioniin. Khan Vision on show, missä me haastatellaan erilaisia ihmisiä. Tänään vieraana on Lea. Lea on tehnyt töitä Ankkurissa, Herttoniemen Ankkurissa, ja me ollaan tutustuttu sitä kautta. Mun porukat on vuokrannut joskus sen paikan just juhlien järjestämistä varten. Ja sitä kautta Lea on tuttu. Lea tulee nyt tänään kertoa vähän elämän viisauksia, kertoa asioista, jotka ehkä hyödyttäisi meitä jokapäiväisessä elämässä. Jää ihmis kuuntelee, ja mun nimi on Muttaki Khan, ja sä katot edelleen Khan Vision. Sä lupasit, että sä kerrot meille hyvän vitsin. No, ei paineita. Ei mitään paineita. No, tuli mieleen semmonen kuin Hamina, joka on siis Suomen kaunein kaupunki. Kaikki ihan Suomen kaupungit on kauniita, mutta Hamina erityisesti. Niistä kaunein. Helsinki on hyvänä kakkonen. Mutta niin kuin tiedät, Haminassa on ympyräkatu. Okei, mä en ole itse käynyt siellä. Pikkuympyrä ja iso ympyrä, joka on itse asiassa niin kuin C-mallinen, mutta pikkuympyrää pääsee niin kuin näin. Niin lähtipä sitten Vehkalahdelta, joka on maalaiskunta. Oli ainakin ennen, nyt se on liitetty Haminaan. No niin, lähti maalaismummo polkupyörällä kaupunkiin. Ja sattui siihen pikkuympyräkadulle ja lähti ajamaan sitä. Sitten siinä oli apteekki. Apteekin portailla oli apteekkari kattelemassa, onko kaunis ilma ja jotain. Ja mummo ajaa uudestaan siitä. Ja sitten mummo ajaa uudestaan siitä kolmannen kerran. Ja sitten sanoo sille apteekkarelle, kuulehan se apteekkar, onks mies se sama muija, mikä meni tästä äsken? No en, mistä sä kuulit ton vitsin? Varmaan joltain haminalaiselta. Joo, okei. Eli nyt aloitetaan tälleen virallisesti. Eli tänään meillä on vieraana Lea. Lea on tämmönen meidän yhteisön seniori, monelle mummo, monelle täti. Ja kerro vähän itsestäsi. No joo. Mä olen on tosiaan isoäiti, mulla on 3 lastenlasta ja on eläkkeellä ollut jo 6 vuotta kai. Joo. Ja mut silti mä tunnen, että mä oon niinku muslimina tyttö, aloittelija. Joo. Loistavaa. Hei, muistat sä, kuinka hyvin sä muistat mut, tai silleen, että miten meidän historia? Me ei olla hirveän niinku, me ollaan oltu silleen samoissa tiloissa silleen, no, mutta ei ehkä niinku tutustuttu niin hyvin. No. Tai juteltu ehkä niin syvällisesti, tai ymmärrätkö mitä meinaan? Ymmärrän. No, en mä voi väittää, että mä tunnistan sut siitä. Joo. Mutta mä vaan muistan, kun mä tiedän, ketkä sun vanhemmat on. Joo. Ja mä hoidin asukastalo Ankkuria. Mä olin töissä siellä. Ja teillä oli juhlat. Joo. Ja kyllä mä muistan, että siellä oli niinku pieniä poikia ja pieniä tyttöjä. Ja sitten tuli se puhelinsoitto mulle, että mun piti lähteä kesken juhlien pois. Mä olin siellä toimistossa niinku taustatukena, että jos jotain tarvitaan. Niin mä vaivihkaan sitten hipsin pois sieltä kotiin. Mä menin kotiin, niin mun tytöt sanoi, että joku ulkomaalainen mies soitti ja kysyi meidän ovinumeroa. Mutta kyllä me sanottiin se. Mä sanoin, että no joo. Sitten ovikello soi pim-pom. Mä menin avaamaan. Niin siellä oli 2 setää. Parrakasta setää mekko päällä. Ja kumarteli ja sanoi, olimme huolissamme. Rouva ei syönyt. Ja 2 kassillista ruokaa. Ja mulla oli vieraatakin silloin talo täynnä. Ja kaikki oli ihan, että mitä? Tunneeko sanoo ihmiset? Mä sanoin, en. Mutta ne tuli sieltä bangladesilaisten juhlista. Et siitä jäi niinku se niinku mieleen, että sä olit siellä, mutta en voi väittää, että
olisin tuntenut nyt niin kuin kadulla, mutta kuitenkin se oli sun perheesi, joka järjesti. Joo. Joo, se oli yksi näistä niin kuin tämmöisiä, onks nämä ihmiset tällaisia? Mm. Niin. Mutta kyllä mä veikkaan, että varmasti ehkä maaseudulla ihmiset on paljon tiiviimmässä kontaktissa ihmisten välinen suhde. Joo. Tai silleen, että niinku, et toi tuntuu oudolta tälleen kaupungissa, että ihmiset Joo. tuo ruokaa toisten ovelle. Et nyt oli just Ramadan ja niinku, et meillä on tosi hyvä perinne, missä Joo. mun äiti ja isä asuu Joo. niiden pihalla, että et kaikki vie toisille ruokaa ja... Joo. Se on jotenkin, ruoka yhdistää ihmisiä eri tavalla. Joo, joo. Tie sydämeen. Kyllä, joo, joo. Niin kuin sanotaan, että tie miehen sydämeen käy vatsan kautta, mutta tie äidin sydämeen käy sen lapsen kautta. Mm. Että jos saat hyvä sen lapselle, niin se tekee äitiin vaikutuksen. Oh, okay. Pitää kirjoittaa ylös. Tuosta ruoka-aiheesta tuli vaan mieleen, että yksi mun lemppari hadiseissa, eli profeetan perimätieteistä, on semmoinen tosi simppeli. Ne simppeli viisaudet on jotenkin semmoisia tosi iskeviä. Ja kun profeetta oli pakenemassa Mekasta Medinaan, ja siellä on, ennen Medinaa on semmoinen pieni kaupunki, mä muistan, oliko se Kuba oli kai sen nimi. Ja sitten eräs henkilö halusi niin kuin nähdä profeetaa ja sitten niin kuin vakuuttui, että hän on niin kuin oikeasti profeetta ja niin edelleen. Ja kääntyi muslimiksi. Ja sitten kun tiedät varmaan käännynäisenä, että aluksi on hirveän iso tarve parantaa maailmaa ja tehdä kaikki teot niin kuin Jumalan vuoksi tai uskonnon vuoksi tai ihmisyyden vuoksi. Ja sitten hän kysyi profeetalta, että hei, mitä mä teen seuraavaksi? Niin kuin tosi innostuneena. Ja profeetta sanoi, että anna salam, eli tervehdi ihmisiä, joita tunnet, joita et tunne. Kutsu ihmisiä kotiisi, ihmisiä, jotka tunnet ja joita et tunne. Ja tarjoa ruokaa ihmisille, joita tunnet ja joita et tunne. Mm. Ja tosi simppeli tapa, miten niin kuin, simppeli ei käsky, mutta me ajatellaan, että jos mä olisin profeetta, niin mä sanoisin, että hei, tee iso seminaari, aina mä kerron kaikille, että miten asiat on. Mm-hmm. Ei ihmisiä kiinnosta, vaan tärkeintä on ehkä olla relevantti yhteiskunnalle. Mm. Että jos mä lisään arvoa ihmisten elämässä, että mä annan ruokaa ja toivotan heille hyvää ja kutsun heitä kylään ja niin edelleen, niin sehän oikeasti vaikuttaa ihmisiin, eikä väittely jotenkin. Niin kuin... Tai kirjojen lukeminen ja että annetaan... pinkkakirjoja, että viisastut näillä. Joo, toi on ihmeellistä, että niinku, miten niin moni, ei pelkästään muslimit, mutta mut niinku näkee kristittyjä ja muita uskontoja, että kaikki jakaa jotain lehtisiä. Joo. Ja sitten se tietty lehtinen olisi niin vaikuttava tekijä. Niin. Mutta eikö se ole enemmänkin semmoiset ihmiskontaktit? Miten kohtaa ihmisen? Joo, miten kohtaa ihmisen, että sillä on niin paljon väliä. Joo, tuommoinen pieni asia tuli vaan tuosta ruoasta mieleen. Mm. Ja meillä on aina ruokaa tosi paljon, että jää yli. Joo, mä huomasin, kun mä menin töihin, niin se oli jääkaappi täynnä ruokaa. Joo. Se teki vaikutuksen kyllä sillä tavalla, että mä olin muuttanut Lahdesta Helsinkiin. Joo. Niin eihän Lahdessa niin islamista tiedetty mitään, eikä puhuttu mitään. Mm. Tai jos puhuttiin, niin se oli just sellaista, että muslimit syö yöllä, ettei Jumala näkisi. Mutta surullista on, että jotkut muslimit ajattelee myös noin. Tietämättömyyttä. Täällä Helsingissä, kun tapasin sitten muslimeja, niin näiden elämäntapojen myötä tuli sitten ja ihmisten kohtaamisen myötä tuli sitten niin kun se herätys siihen, että islam on oikea uskonto, kun nämä ihmiset haluaa olla hyviä. Ne on niin kun luontaisesti hyviä. Ne on niin kun monet... niin kuin pienituloisia. Mm. Ne haluaa antaa omastaan ja tarjota. Ja... Sitten mä opin kyllä olemaan niin kuin höpöttämättä liikaa, kun alkoi huiveja olla niin paljon kotona, kun mä jollekin sanoin, onpa tää kaunis, joo se on sinun. Sitten mä vaan, en sano ääneen kaikkea. Mut mä en tiedä, mulla on sama juttu, että jos joku mun kavereista, niin kuin, okay, nyt mä sanon tänään ääneen, että kaikki mun kaverit on silleen, joo, sulla on hieno kännykkä, sulla on hieno, ota. Mutta siis tekee mieli antaa, ja siinä on joku ilo siinä antamisessa. Joo. Mä en tiedä, mikä se on. Joo. Et se pääsee sellaiseen erilaisen mielen tilaan. Joo.
Että joo. pystyy tuottaa toiselle hyvää joo. ja saa itsekin siitä niin kuin irti. Joo. Mä oon antanut, niin kuin, esimerkiksi mä keräilen tosi paljon näitä rukosnauhoja. Ja sit mä oon antanut aika monelle sellaisia, mistä mä tykkään. Mistä tykkäät? Mulla on siitä yksi tarina. Joo, kerro vaan. No varmaan tää harmaa. Joo. Tää harmaa on sun. Kiitos. Ei mitään. No mulla kun on paljon kaikenlaisia kavereita. Mm. Yksi kaveri oli oopperalla niin kun järjestelijänä tarvikkeistoissa. Mm. Ja sit tuli semmonen ooppera, missä oli tää muslimien tää rukousnauha. Mm. Niin hän sit mulle sanoi, että kun sulla on kaikkia noita tuttuja, mä en ollut silloin muslimi vielä, sulla on kaikkia noita tuttuja, niin voisitko se järjestää meille sinne, kun he ei oikein tiedä täsmällisesti, minkälainen se on, ne ei ruveta tarpeistossa tekemään sitä. Mutta jos voit järjestää lainaksi, niin mä sanoin, että okei. Ja sit menin naapuriin, joka oli myös Bangladesista, se naapurin perhe. Ja heti kun mä menin sinne päivää, mulla on asia, joo, tänne istumaan ensin, ja sitten tuodaan pieni pöytä siihen eteen, ja sitten siihen tuodaan tarjottavaa, ja sitten täytyy ensin syödä ja ottaa, ennen kuin mä saan sanoa, mitä asiaa mulla on. Se on. Ja sitten mä pyysin lainaksi, ja sitten no voi harmi, että kun meidän äiti on sairaalassa, ja se on sillä mukana, mutta me haetaan sieltä sairaalasta sua varten. Ja sitten seuraavana päivänä, pimpom, tässä. Ja sitten mä soitin Tarmolle, että no nyt mulla on se rukousnauha, että saatte sinne näyttämölle. Ja niin se siellä oli oopperassa siinä näytöksessä. Tuodaan nyt kissa pöydälle niin sanotusti. Miten sä käännyit tai mikä... Kerro sun tarina, että miten sä päädyit käyttämään huivia. No huivia mä päädyin käyttämään... Mähän sovittelin huivia ennen kuin mä olin muslimi. Ja mä mietin, että pystyisinkö mä kulkemaan tämmönen huivi päässä tälleen yleensä aina? Pystyisinkö mä täyttämään nämä elämän niin kun rajoitteet joka päivä? Ja en todennäköisesti pystyisi, mutta sitten niitä huiveja vaan kertyi sinne kaappiin, kun tuli lahjoja. Ja sitten mulle tuli vaan semmoinen tunne, että ei, että mulla alkaa olla ikää, mun on pakko tehdä ratkaisu. Et en mä voi tälleen keikkua, että joo, kyllä islam on hyvä uskonto, joo. En mä voi keikkua niin kuin tässä, mutta ei mua varten, että joo, on hyvä uskonto. Vaan että mun täytyy tehdä ratkaisu itse, itteni takia. Eli olit sä niin kuin vakuuttunut jo siitä aikaisemmin ennen kuin sä, no totta kai varmaan. Joo, mä olin nähnyt sen niin kuin siinä elävässä elämässä, että miten muslimit elää ja miten mä olin itse niin kuin kriiseillyt silloin nuorena sitten kirkon toimintatapoja vastaan. Ja mä papeillekin niin kuin paasasin siitä, että minkä takia kirkko on hyväksynyt tämmöisen joulunvieton, että missä törsätään rahaa, missä on niin kuin peikkojen, metsän peikkojen ja näiden jäljitelmät, nämä tontut on koristeena ja joulukuusi. Ja sitten puhutaan, että se on kristinusko, niin mitä tekemistä silloin uskonnon kanssa? Ei yhtään mitään. Että ostetaan velaksi lahjoja, ylensyödään ja sitten yksi näistä jättää yksin. Että miten kirkko on tällaiseen niin kuin suostunut. Jos kirkko haluaisi oikeasti niin kuin muistaa Jeesuksen syntymää, niin pitäisi järjestää retkiä vaatimattomaan paikkaan, missä muistellaan sitä. Mutta se ei kuulosta niin... Se oli mulla niinku semmoinen, että... Tällaisena hedonistisella elämäntyylillä se ei kuulosta niin mielenkiintoiselta, että mennään retkelle. Mutta sen pitäisi olla mielenkiintoista. Niin pitäisi olla. Se pitäisi olla mielenkiintoista. Ja se pappi oli ihan niinku hämillä ja sanoi, että okei, mä kirjoitan tämän muistiin. Mutta oli niinku paljon semmoisia niinku, mun mielestä niinku epäjohdonmukaisuuksia kirkon toiminnassa, millä ei ole mitään tekemistä Raamatun kanssa, eikä Jeesuksen oppien kanssa, eikä Vanhan testamentin kanssa. Kun sielläkin sanotaan, että Jumala sanoi ihmisille, että lankea maahan minun edessäni. Niin nämä rukoilee niin kuin näin. Ja samoin tämä enkelijuttu, että on niin kaunita enkelin kuvia, se suojelee. Miten se joku tommoinen kökkörö voi suojella miltään? Se on niin kuin tommoinen hengetön aineellinen kökkörö. Ei se voi miltään suojella. Mutta näkisit niin, sä mitenkään? Nämä mä olin niinku heivannut jo, että ei, uskonto ei ole mua varten, tommosena ainakaan. Et jumalakäsitys on aina olemassa, mutta se oli niin sen... Se kristiuskonto ei ehkä niinku puhutellut. Joo, ei. Ja varsinkin, ja ehkä myös sekin, että miten ihmiset suhtautuivat siihen. Ja, et,
Niin, ja minkälaiseen elämään se niin on johtanut. Niin. Mutta näkisit sä, että myös esimerkiksi islamin uskonnossa olisi samanlaisia piirteitä? Ei ehkä Suomessa, mutta sitten niin kuin muualle. Että... No itse asiassa mä oon ajatellut sillä lailla, että tota, jos on, niin se ei ole mun vastuulla. Et mun vastuulla on vaan minä itse. Se on hyvä tapa ajatella. Mutta sitten kun näkee, niin kun just, että voisi kuvitella myös samalla tavalla joku muslimi, joka on kasvanut vaikka, ja sitten näkee niin kun kaikkia terroristi-iskuja, mitä niin kun liitetään islamin nimiin, tai sitten ISIS ja kaikkia tämän tyyppisiä asioita, ja sitten jos samanlainen henkilö. No onneksi kuitenkin muslimien keskuudessa siitä puhutaan vastaan niin Euroopassa. Niin, on, niin puhutaan niin kun, isommalla tasolla. Niin, niin että se mun mielestä on niin kun muslimeilla niin kun eri asia, että tota, uskonnosta puhutaan niin kun sillain, niin kun jokapäiväisenä asiana. Niin kun mä luin sitten myöhemmin sen Marja Tiilikaisen Arjen islam. Ja. Niin tota, että se todella on siinä niin kun jokapäiväisessä elämässä mukana ja siitä puhutaan. Ja nuoret puhuu, vanhat puhuu, perheissä puhutaan. Se on jotenkin läsnä. Se on läsnä niin kuin automaattisesti siinä jokapäiväisessä päivän kulussa. Mitä se ei taas niin kuin kristityillä useinkaan ole, että sitä ei edes mainita, koska se on henkilökohtainen asia. Et ei tota, kristityt niin harvoin puhuu, että rukoillaan yhdessä. Tai sitten se on niin kuin joku semmoinen dramaattinen tilanne, nyt rukoillaan yhdessä, että jotain kauheita tapahtunut, tai sitten joulukirkossa, tai silloin kun lapsi kastetaan, tai joku haudataan. Mutta se ei ole siinä arjessa. Meillä niin kuin esimerkiksi, miten islam ehkä näkyy, on just, että me tervehditään islamilaiset, tai sitten niin kuin ylistetään Jumalaa. Se ei edes tunnu, että niin kuin harjoittaisi uskontoa. Joo. Se on vaan niin kuin osa sitä kulttuuria periaatteessa. Että niin kuin alhamdulillah, mashallah, niin. Tälleen. Niin tällaisen. Välillä se hokeminen kyllä tuntuu vähän niin kuin epäaidolta minustakin, että falskilta vähän, että joka kohtaa pitäisi. Tai niin kuin yksi taksikuski sanoi mulle, että oli muslimi taksikuski, sanoi, että 1000 kertaa päivässä sanoi alhamdulillah. Mä sanoin, että mä sanon ainakin aamulla, kun mä herään. Toi on hyvä. Mutta tota, siitä Marja Tiilikaisesta, mä tunnen Marja Tiilikaisen, tosi loistava Joo, henkilö. Joo. Joo, niin mäkin tunnen nykyään. Että. Aha, okay. Joo, me tutustuttiin nimittäin sillä lailla, että kun mä hoidin sitä asukastalon ankkuria, okay. Ja siellä oli paljon näitä somaliperheiden hääjuhlia. Ja sitten aina olisi pitänyt antaa enemmän, mutta tämähän on inhimillistä. Kun sä annat jotain, niin pitäisi antaa enemmän. Ja sitten mä jouduin välillä sanomaan, että ei ole aikaa. Niin tota, Marja Tiilikainen oli yksis juhlissa, varmaan just silloin valmisteli sitä väitöskirjaa. Tuli sanomaan mulle, että kyllä pitäisi antaa enemmän. Niin mä sitten sanoin, että niin, että kun tämä on itse asiassa Herttoniemen rannan asukastalo, jonka tarkoitus on niinku edistää Herttoniemen rantalaisten ihmisten vapaa-ajan viettoa ja yhdessä olemista, ja, niin en voi kaikille antaa. Hän ei muista tätä, mutta mä muistan. Se oli vähän niinku vihainen mulle, että pitäisi antaa enemmän. Mutta tämä on mun mielestä vähän niinku semmoinen niinku, pakolaisvaikutus, että kun alat auttamaan pakolaisia, maahanmuuttajia, turvapaikanhakijoita, niin itsellekin tulee tunne, että pitäisi antaa enemmän. Mutta se on ikävää, että heilläkin on sama tunne, että sun pitäisi antaa enemmän, mitä sulle ei ehkä ole. Niin, se on ehkä semmoinen ajankohtainen kysymys ja aihe, ja se varmaan liittyy... Et mikä on tarpeeksi, onko mä antanut tarpeeksi. Myös niinku elämässäkin mietitään, että onko mä yrittänyt tarpeeksi kovaa. Ja sitten se aina vähän riippuu, en mä tiedä, miten sä pystyt mittaa sun oman panokseen, että onko se tarpeeksi näin vanhempana, kokeneempana. Miten sä sanot, koska se on monesti, että mihin sä vertaat asioita. No... Mun äiti sanoi esimerkiksi rahan lainaamisesta, että älä lainaa enempää kuin voisit antaa lahjaksi. Tämä on kyllä totta. Mä oon kuullut samanlaisen sanonnan, mutta silleen, että jos sä lainaat rahaa, niin ajattelet, että sä et saa aina ikinä sitä takaisin. Niin se, että unohdat sen asian. Joo. Tuossa rahan lainaamisessa tulee niin kuin mieleen se, että
se on varmaan rikkonut tosi paljon välejä. Mm. Ja sit mun mielestä niin kuin mun standardi on silleen, että okei, jos mä lainaan sulta rahaa ja me ollaan sovittu joku tietty päivä, niin pari päivää ennen sitä, tai silloin kun heti kun mä tiedän, että okei, mä en ehkä pysty antaa sitä sinä päivänä, niin mä ilmoitan sulle, että hei, tuli tämmönen, vaikka 5 päivää aikaisemmin. Mä tiedän, että mä oon sulle velkaa, mulla tuli tämmönen ongelma, että mä en pysty tähän. Mä luulisin, että mä pystyn antaa vaikka ensi kuussa, että sopiiko se sulle. Mm. Niin silloin sä tiedät, sä et joudu soittaa mulle ja kysyä, että hei, muistatko mun lainan? Niin. Vaan mä muistutan sua, että hei, mä muistan, että mä oon lainassa. Ja mä muistan, että meidän piti sopia tää päivä, mutta sopiks, jos mä maksan sulle myöhemmin? Mm. Niin sä pystyt nukkuun rauhassa. Mm. Pitäis oikeasti aina miettiä sitä toista henkilöä. Mm. Mutta monesti, mitä ihmiset tekee, on sille, mä vaan esitän, että mä muistan tätä. Niin, ja sit pakoilee, pakoilee sitä. Joo, joo. Mutta silloin mä ajattelen kyllä, on mullekin jäänyt joku velkaa. Tai aika monikin, niin mä ajattelen, että kumpaa se vaivaa enemmän. Mm. Kumpaa se häiritsee enemmän. Ja mulla todennäköisesti kuitenkin on se asunto, ruokaa kaapissa, vaatteet päällä. Eikä kukaan kuristamassa kurkusta, että olet velkaa. Niin kumpaa se vaivaa enemmän, häntä vai minua? Niin, häntä. Häntä. Pitäis. Ja jos mulla ei ole sitä rahaa, niin mulla on varmaan jotain muuta hyvää. Mitä ei voi rahassa laskea. Mutta sitten on myös niitä ihmisiä, joita niinku oikeasti vaivaa se, että ne vaan ottaa sen ja sitten ajattelee, että se on nytten sen verran voittoa. Ja sitten niinku, onhan niitäkin varmaan. Mutta harvemmin sellaisia ihmisiä löytyy. Mä en edes vaivaudu ajattelemaan tuolla. Se on totta. Sellaisia ihmisiä on. Mäkin tunnen, joo, just tuli mieleen. Tunnen yhden, jonka mielestä on niinku ihan luonnollista. Kun hän tarvii. Hän on oikeutettu siihen. Hän on oikeutettu. Niin kyllä mä ajattelen, sekin on niin kuin vanhempi ihminen, niin mä ajattelen, että niin, että siinä on taas niin kuin tämmöinen niin kuin rikkaan suvun vanhin poika. Niin se on itse asiassa niin kuin sillain syytön siihen, että sillä on kehittynyt tämmöinen asenne. Se ei pysty muuttumaan, kun ei kukaan ole kyseenalaistanut sitä. Sen ajattelutapaa. Se on kasvatettu siihen. Sulla on oikeus. Sulla on enemmän oikeuksia kuin muilla. Sä olet parempi kuin muut. Sä olet vanhin poika. Sä saat kaiken. Niin niin. Jokainen on tavallaan niin kuin sen oman kasvatuksensa ja kulttuurinsa uhri. Joo, ja sitten kellään meillä ei ole oikeasti semmoista hyvää lapsuutta. Kaikilla on jotenkin outo lapsuus ja joku, joka vaivaa meitä ja tekee meistä tietynlaisen henkilön. Joo. Joo. Mulla on esimerkiksi niin kuin pienenä tai nuorempana, kun vanhemmat tulee kuitenkin Bangladesista ja siellä, sanotaanko näin, että silloin kun sä muutat siitä mä annan hyvän esimerkin, noi amikset, jotka on lähtenyt Saksasta tonne Yhdysvaltoihin, niin ne muistuttaa sitä aikakautta enemmän, milloin niiden esi-isät lähti sieltä Saksasta, kuin nykyisiä saksalaisia. Joo. Ja niin, jos sä katsot nykysaksalaisia ja amikseja, niin onko nämä oikeasti tullut samasta paikasta? Niin. Niin samalla tavalla myös Somaliassa ja Bangladesissa ja muissa paikoissa, että me ollaan enemmän bangladesilaisia, tai me pidetään sit identiteetistä tietyllä tavalla kiinni. Enemmän, koska me koetaan jollain oudolla tavalla, että se on tietyllä tapaa uhassa. Niin vanhemmat oli, tai ei nähty ehkä samalla tavalla niin kuin lasten tarpeet. Että kuuluuko kännykkä lapselle, tai kuinka paljon pitää olla uusia vaatteita, tai eikö se riitä, että otetaan vain hyvä kuntainen. Tai siis sellaisia tiettyjä asioita. Ja vanhemmat eivät tietoisia, että koulukiusaamiset ja tällaiset, että okei, pitää olla merkkikengät, pitää olla tämä ja toi ja niin edelleen. Ja musta tuntuu myös, että 90-luku oli sellainen aika, jolloin lapset saattoi tietää enemmän teknologiasta kuin omat vanhemmat. Oletko sä samaa mieltä tietyllä tapaa? Joo, että me elettiin tietyllä tavalla sellaista outoa aikakautta. Joo. Että vanhemmat ei välttämättä edes tiedä, mitä lapset on tekemässä. Nyt taas mun sukupolvi saattaa tietää ehkä vähän enemmän, koska on ollut tekemisissä teknologian kanssa, kasvanut sen kanssa. Mutta niin siinä kaikessa niin välttämättä en saanut asioita, ei sen takia, että meillä ei olisi rahaa, vaan vanhemmat näki enemmänkin, että okei, tämä on tosi turha. Niin, se ei ole tarpeellista. Se ei ole tarpeellista. Sulla on serkku jossain, joka tarvii opiskelun rahaa, että me mieluummin lähdetään sille sen rahan, että sä saat uuden kännykän. Joo. Ja
Ja sitten tietenkin nuorempana se oli semmoinen asia, että ehkä vähän niin kuin häveksi tai silleen niin. Koki epävarmuutta Joo. koulussa, että aamulla ei ole niin. nyt siistimpiä asioita, mitä Joo. kaikilla muilla on. Mutta sitten se on myös herättänyt mulle sellaisen asian, että mä ostan itse kaikki mun omat jutut ja mä arvostan silloin enemmän niitä asioita. Mm. Joten joskus se työ, että mikä me pistetään asian eteen, niin se työ itse asiassa antaa sen arvostuksen sen kanssa. Että jos mä saisin niitä niinku, asioita, Joo. niin ehkä mä en arvostaisi niitä ja näkisi vaivaa minkä eteen. Joten mä en näe se, että ei pitäisi... No me vähän niin kuin keskusteltiin, että pitäisi keskittyä aina positiivisiin asioihin ja asioihin, mihin pystyy vaikuttaa, Joo. eikä siihen, että okei, mä pystyn vaikuttaa siihen, minne mä oon syntynyt, minkä niin. näköinen mä oon. Joo. Mut sitten mä pystyn vaikuttaa siihen, miten mä elän ja millaisia valintoja mä teen. Et toi lapsuusasia on semmoinen, että joskus mä olin itse ehkä vähän katkera siitä niin kuin tietyllä tapaa, että hei, miksi te ette kertonut mulle asioita tai tehnyt asioita oikein, että mä pystyisin menestyä enemmän niin kuin elämässä. Ja mun mielestä koko menestysasiakin on vähän sellainen, että jokaisella meillä on oma käsitys siitä, mutta kenenkään käsitykset ei mätsää. Mikä sun mielestä on elämän menestys tai menestys ylipäätänsä elämässä? No ei se ole ainakaan sitä, että on saanut mitä haluaa. Että... mutta eikö me... Tietyllä tavalla ajatella, että se on just sitä. Se on vähän harhaanjohtava mun mielestä sen takia, koska kaikilla on niin kuin erilainen kapasiteetti ja erilaiset intressit. Esimerkiksi mun lapset, niin vanhin on lähihoitaja vanhainkodissa tai hoivakodissa. Ja sitten seuraava on muuttofirmassa. Ne ei ole nykyään työnjohtajia, vaan se on joku palvelupäällikkö. Ja sitten seuraava on kehitysvammaisten ohjaaja, ja nuorin on sitten juristi, tyttö muutes. Niin mun mielestä jokainen niistä on menestynyt. Et mä en sillain niinku luokittele, että korkeakouluopinnot takaa, että ihminen on menestynyt. Et jos on niinku tyytyväinen siihen elämäänsä, minkä se on saanut, niin se on menestynyt. Enemmänkin ehkä, miten sen tekee, kuin niin, mitä tekee. Miten niin kuin hahmottaa itsensä niin kuin tähän ympäristöön. Et mun mielestäni mä olen menestynyt, mä olen aina asunut vuokralla. Mä olen 2 kertaa eronnut avioliitosta, asun yksin, olen eläkkeellä, muka pien eläkkeellä, kyllä hyvin riittää, niin kuin kuten kuvasta näkyy, en ole nälkää nähnyt. Niin mun mielestä mä olen niin kuin menestynyt ihminen, mä olen tyytyväinen. Niin. Myös toi omistuskäsite, kun mietitään, että joku sanoo, että mä asun vuokralla ja sitten toinen sanoo, että mä omistan tämän asunnon. Niin. Sä omistat sen asunnon niin kauan kuin sä elät. Niin. Sä et omista sen jälkeen sitä. mutta me ei ajatella sitä. Mutta sitten niinku esimerkiksi mä en haluaisi omistaa omakotitaloa. Mieti kaikki niitä lumitöitä ja pihatöitä ja lämmitysten kanssa niinku sumplaamista. Jos joku paikka hajoaa, niin... palkkaa jostain niin kuin korjausmies ja maksa se. En halua omistaa omakotitaloa. Mä haluan asua tämän kokoisessa pienessä kaupungin vuokra-asunnossa. On niin helppoa, on siistiä, on helppoa, halpaa. Joo, siis jos mä saisin päättää, niin mä varmaan asuisin kanssa jossain kerrostalossa. Niin. Niin kuin, jos mulla olisi sen verran rahaa, että mä pystyisin ostamaan vaikka niin kuin kämpän, niin mä ostaisin sellaisen niin kuin kerrostalosta jonkun... asunnon mieluummin kuin omakotitalon, koska siinä on niin paljon duunia. Mun isovelillä on itse asiassa omakotitalo, mutta se tykkää siitä. Se tykkää sen puuhaamisesta. Ja niin. Se on sit pitää jaksaa puuhata, että mä en jaksaisi, niin mä en välitä. Ja. Ei mulla ole kyllä mahdollisuuksiakaan, mutta just toi, niin kun toi menestyminen, niin se on kaikista suhteellisinta, mitä voi olla. Että joku tommonen tosi huonokuntoinen vanhus esimerkiksi ei pysty tekemään ruokaa itse. Ja sitten jonain päivänä se saa sen puuron tehtyä itse ja laitettua sen lautasen siihen pöydälle ja syötyä. Ja sitten se tuumaa, että mä oon menestynyt tämän homman kanssa. Se voi olla niinkin pieni asia. Niin.
Niin. Mm. Tai sitten niin kuin nämä suuret yritysjohtajat, niin, eihän ne koskaan koe niin kuin semmoista, tai en tiedä mitä ne kokee, mutta näyttää siltä, kun aina hamutaan enemmän, että nyt mä oon saanut sen ja nyt mä oon menestynyt. Mm. Vaan aina pitäisi saada enemmän ja enemmän ja enemmän. Ja mihin sitä jakaa? Mm. No veikkaan, niin. Yksi niin kuin mielenkiintoinen asia, mitä mä oon niin kuin opiskellut vähän sen ja kun mä oon periaatteessa myös yritysjohtaja, tämä on vähän erilainen yritys ja joutuu tehdä itse kaikki asiat, joo, niin mä oon huomannut, että niillä on tosi kova työmoraali ja työetiikka, että ne niinku haslaa ja grindaa tosi kovaa, mutta se niinku surullisin puoli ehkä siinä on, että jos ei osaa niinku ottaa iisisti joskus, että nauttii ja arvostaa asioita. Vaikea tälleen puhua kaikkien puolesta, mutta silleen niin kuin välillä tuntuu, että Steve Jobsin kirjaa mä luen. Niin silloin mä tykkään siitä, että miten hän näki asioita. Joo. Että niin kuin ylipäätänsä palvelusuunnittelussa ja tällaisista asioista. Mutta sitten olihan sillä muitakin ongelmia. Niin, joo. Joo, kyllä mäkin noita ihmisiä tarkkailen, kun mä kanssa olen kaikenlaisissa asioissa ollut mukana. Mm. Niin niiden niin kuin elekieli ja ilmeet ja katseet ja olemus niin kertoo niin kuin siitä, mitä se ihminen tuntee, vaikka se olisi esimerkiksi asiantuntijana kutsuttu johonkin seminaariin. Mm. Siitä olemuksesta niin kuin näkee, että kokeeko hän olevansa nyt menestynyt, kun hänet on kutsuttu tänne, vai onko hän vaivautunut tai epävarma tai vähän hyökkääväkin, koska peittää epävarmuutta, tai onko hyvä olla. Mm. Joskus näkee, että ei ole hyvä olla. Ei olekaan. Koulutus on, niin kuin esiintymiskoulutustakin on. Mä yhtäkin poliitikkoa kerran kattelin, kun oli semmoinen paneeli. Mm. Ja kaikki muut niin kuin istu paikoillaan tälleen rauhallisesti oman puheenvuoronsa aikana. Ja sitten tämä yksi otti niin kuin mikin ja sitten niin kuin seisoi ja tuli lähelle yleisöä ja kumarteli sinne ja kumarteli tänne. Niin hyvin opetellun olosesti, niin mä ajattelin, voi sua. Mm. Missä sun viesti on? Mm. Sä oot opetellut esiintymistä, mutta... Mulla on ehkä yksi semmoinen asia, minkä mä tuun muistaa mun isältä, niin, on semmoinen, että se sanoi, että se, jolla on, sen ei tarvi näyttää. Niin. Että on niin totta. Niin, koska ne, jotka on niinku itse varmoja, niin ei niillä ole tarvet edes näyttää, että ne on itse varmoja, vaan on siinä. On niin kuin siinä hetkessä ja yrittää oppia ja auttaa toisiin, mutta sit niin kuin semmoinen väkisin yrittää näyttää, että just on jotain, olen tosi lihaksikas. Minä kerron teille. Ja sen voi tehdä ihan missä tahansa asiassa, jos on niin kuin kuntoilu se skene, ja mä otan ilman paitaa ja hirveän pullistelen. Joo. Ja sitten se pullistelu on erilainen eri paikassa, jos on joku juristi tai semmoinen, missä puetaan pukuja ja niin edelleen, niin sitten se on jotain päteemistä, että no minähän tiedän. Joo. Niin edelleen. Joo. Ja sitten esimerkiksi työmaailmassa joskus huomaa sellaisia ihmisiä, että jotka haluaa vaan isotella sulle. Joo. Tiedätkö, ne haluaa vaan niin kuin näyttää kukaan pomo tai tämmöinen. Joo. Ja mä koin tällaisen henkilön, niin sit mä olin tosi ihmeissään, että miksi ihmeessä minä, koska mä pyrin olla tosi mukava ihmiselle ja mä en ole hirveän niin kuin riidan hakunen. Joo. Tai silleen, että jos joku ei halua puhua mukaan, niin ei puhuta. Jos puhutaan, niin puhutaan. Tiedätkö? Että mulle ihan sama, että mitä tehdään, kunhan ei niin kuin loukata toisia ihmisiä ja tälleen. Niin sitten tuli vaan niin kuin tosi semmoisella hyökkäävällä asenteella. Mm. Ja sitten mä älysin, että varmat ihmiset tekee siitä epävarman. Mm. Mä huomasin sen. Ja sitten se on sellainen henkilö, että se tarvii vähän selkää tapustusta. Hei, sä oot kova äijä. Joo. Tiedätkö, joo, sä oot kova äijä. Hei, kiitti. Vitsi, sä tiedät paljon. se vaatii sitä ja sit sä näet sen hymyn, tiedätkö, kun sillä tulee, tiedätkö, kun se näkee, että joku vähän, tiedätkö, antaa, ruokkii sen egoonsa. Sit se alkaa rakastaa sua. Joo, ja sit mä vaan asiat sujuu. Niin, asiat sujuu. Ja sit mä vaan mietin silleen, että vitsi, haluut sä, että ihmiset tulee sulle, kohtelee sun edessä näin, ja sit jälkeenpäin miettii, että vitsi, mikä idiootti. Niin. Vai haluut sä sen, että jos että ihminen oikeasti tulee out of nowhere, sit mulla on työpaikassa sellaisia tyyppejä, jotka aina hymyilee ja on tosi mukavia. Joo. Ja sit mä tuun joskus niiden luo, ja mä oon silleen, hei, tiedätkö mitä, mä tykkään sun asenteeseen, että mä halusin tulla vaan kertoa, että sä oot tosi
loistava esimies. Niin. Ja sitten ne, niin kun sä näet sen oikein hymyn siinä, ja se on oikeasti minä, joka tulee kertoa hänelle, eikä hän, joka niin kun pakottaa sen kehun tai tietyllä tapaa. Joo. Ja tiedätkö, mikä on outoa näissä ihmisissä, jotka on tosi epävarmia ja haluaa sellaisen tietynlaisen statuksen ja arvostuksen, ne ei ikinä saa sitä oikeaa arvostusta. Ei saakaan. Se on ironia tässä koko jutussa. Niin, koska se, on siellä, se arvottomuuden tunne on siellä niin syvällä, että sitä ei voi poistaa muuta kuin itse. Joo. Ymmärtämällä, että mulla on se arvottomuuden tunne. Kun lapsuudesta äsken puhuit, niin kun mulla oli semmoinen lapsuus, että mä olin niinku se perheen hankala lapsi, vaikea, jätetään kotiin, turha viedä, pojat pääs, mulla on kaksi veljeä, ne pääs Linnanmäelle ja Korkeasaareen sukulaisten kanssa ja uimaa. Ja mut jätettiin kotiin, kun mä oon vaikea ja hankala. Ja se sanottiin ihan sumeilematta niinku pienestä asti, että se on niin vaikea tyyppi, että ensimmäinen sana, minkä oppi, oli enkä, ja siitä tiedettiin, että mikä siitä tulee. Ja mulla on niinku tämmöinen tausta, niin, ja nyt mä olen tämmöinen ihminen. Mä aloin sitten niinku 40-vuotiaana sanomaan äidille, että en mä ole vaikea, että mulla on paljon ystäviä. Ja mua kutsutaan tosi moneen paikkaan, ja kaikki järjestöt ja tommoset, niin mua aina pyydettiin mukaan. Ja sitten loppujen lopuksi hallituksen ja puheenjohtajaksi ja näin. Ja puhelin soi niinku tosi paljon, ja naapurit kävi, niinku, että kuuntele vähän, mulla on huolia tässä. Ja niin äiti sitten sanoi, että no ei ne mitään ystäviä ole, että ne vaan haluaa hyötyä sinusta. Mulla on niinku tämmöinen tausta. Mutta mä olen silti tämmöinen ihminen. Että itse pitää pystyä, niinku, kun oivaltaa jotain tämmöistä puutetta, niin pitää pystyä vaikuttamaan itse siihen. Ei sitä enää voi niinku yleisöltä pyytää, että onko mä kiva vai en. Vaan itse täytyy alkaa niinku uskoa siihen, että mä olen hyvä ihminen, mä haluan tehdä hyviä tekoja, mä haluan olla ihmisille hyvä ja ystävällinen, mä palvelen. Esimerkiksi kun aikaisempi työpaikka tätä ankkuria niin oli perhetyössä, niin mä haluan olla ystävällinen ja mä haluan auttaa ja mä haluan, että se perhe niin kuin pärjää paremmin. Voi hyvin. Voi hyvin, niin. Että pitää niin kuin itse korjata itteensä. Että se on niin kuin mun mielestä se aikuisen vastuu, että lähtee korjaamaan itteensä. Jos mä olin jäänyt niinku siihen ajatukseen, että mä olen kiukkunen ja mä olen niinku vaikea ja hankala, ja, niin olisiko hyvä olla itselläkään? Ei olisi. Niin. Se on semmoista jatkuvaa kalibrointia, että sä yrität löytää sen kanavan ja kirkastaa sitä. Sitä mä kirkastan, että nyt mulla kävi semmoinen just niinku tällä viikolla tai viime viikolla, että mulle sanottiin yhdestä asiasta, että sä et voi jatkaa siinä, ei suoraan näin, vaan että no katsotaan syksyllä, voiko sit jatkaa ja näin. Niin hetken aikaa mulla on niinku semmoinen olo, että niinku mä oon niin hankala tyyppi, niin mua ei hyväksytä. Ja sit mä rupesin niinku miettimään, että ei se sitä ole, vaan se on sitä, että siinä on tällaisia esteitä ja tällaisia asioita, mitkä pitää selvittää. Että mun persoona on ihan niinku sivuseikka. Nyt kun sä puhuit työelämästä ja siitä, että monesti kun tulee vaikeita hetkiä, että johtuuko tämä musta vai mun osaamisesta vai mun persoonallisuudesta ja niin edelleen. Mä oon itse, tää on tosi noloa myöntää, mutta mä oon hakenut sellaisiin työpaikkoihin, jossa mä en kokenut, että se on niinku mun juttu. Mutta sit mä en halua myös lopettaakaan sitä, koska sanotaanko näin, että mulla on ollut vaikeat lukiossa ja koulussa ylipäätänsä. Ei sen takia, että mä olisin tyhmä näin omasta mielestä, vaan se johtuu siitä, että on monikielinen ja sitten on omia haasteita. Ja mä veikkaan, että kaikilla meillä on jotain haasteita. Mun yksi haasteista oli kielellinen ymmärrys. Ja mä veikkaan, se johtuu siitä, että mä en lukenut tarpeeksi suomen kieltä. Nyt kun mä katson taaksepäin, että olisi pitänyt ehkä lukea enemmän. Ja mä en lopettanut asioita. Mä en halunnut luovuttaa, koska siinä luovutuksessa, vaikka se on niinku hetkellinen semmoinen rauha tai semmoinen, että tää nyt loppu tää kidutus, olkoon se intti tai olkoon se kova urheilusuoritus tai mikä tahansa rasite, mitä me tehdään. Mutta sitten siihen tulee se juttu, että hei, onks mä looseri sen jälkeen, että onks mä joka lopettaa. Niin mä en halunnut lopettaa sitä työpaikkaa. Ja sitten se esimies oli, ja me ollaan vieläkin hyvissä väleissä, jos me tavataan niin kuin kadulla ja tälleen, mä pyrin
olla ottamatta asioita henkilökohtaisesti. Mm. Ja sitten se huomasi, että tämä ei ollut ehkä mun juttu. Et se oli semmoinen järjestötyötä, ja tämä ehkä kuulostaa pahalta, että sä oot kuitenkin tehnyt järjestötyön kaltaisia työpaikkoja, niin kuin ankkuri ja tällaiset. Mm. Niin monesti mä koen, että siellä ei ratkaista ongelmia, vaan enemmänkin hallinnoidaan ongelmia. Ja se ei ole vaan pelkästään, mä puhun nyt sun työpaikasta, mutta monissa työpaikoissa ja varsinkin kunta ja kaupunki, kun on joku budjetti ja sitten pyritään niin kuin saada vaan isompaa budjettia ja sitten jotenkin se ongelman ratkaisu. Jotenkin ne haluaa, että se ongelma on olemassa mieluummin kuin, että se ongelma ratkaistaisi. Niin sitten mä vaan niin kuin mietin, että okei, tämä on tosi tyhmää, miksi me ei niin kuin oikeasti tehdä, missä se niin kuin miksi me ei oikeasti ratkaista sitä ongelmaa eikä vaan hallinnoida. Mut mä en kokenut, että se oli niin kuin mun paikka olla. Ja sitten sen jälkeen, kun tietyllä tapaa sain potkut sieltä, ei semmoista potkua, että niinku, et olisi mitenkään riitaa, vaan huomattiin, että okei, tämä ei ole ehkä mun juttu. Ja sen jälkeen siinä tuli just se, että onko se ongelma mussa, että eikö mä osaa tehdä tätä työtä. Ja sitten varsinkin, kun tulee tällaisesta monikulttuurisesta taustasta, vanhemmat on niinku muuttanut Suomeen, niin alkaa miettiä, että johtuuko tämä sen takia, että mä en vaan osaa suomea. Mä en osaa. Onko tämä niinku mun identiteetti? Ja mä veikkaan, että elämän suurimpia kysymyksiä on, että kuka me ollaan. Ja me yritetään jatkuvasti löytää sitä, että kuka mä oon henkilönä. Ja sitten me yritetään löytää niitä identiteettejä. Okei, mä oon YouTubettaja, mä teen YouTube-videoita. Okei, mä oon skeittari, mä skeittaan. Okei, mä oon nyrkkeilijä, mä nyrkkeilen. Me tehdään erilaisia aktiviteetteja, jotka niinku tukee meidän identiteettiä. Ja sitten me tietyllä tavalla saadaan tietynlainen kuva myös itsestämme. Niin, ja sulla on varmaan tullut, kun sä oot elänyt näin pitkän elämän ja Suomessa on paljon talvia, niin tulee masennuksia, halus vai ei. Tiedätkö, ne vaan tulee sun ovelle ja koputtaa ja sit sun pitää sanoa ei tänään tai joskus ne tulee käymään. Mikä on sun mielestä niin kuin auttanut sua pääsee heikoista hetkistä ylös tai pois tollaisista negatiivisista ajattelusta, koska se on osa elämää, että meillä tulee sellaisia negatiivisia kohtaamisia tai ajatuksia? No, musta se on ensinnäkin ongelmathan kuuluu ihmiselle ilman muuta, mutta sitten sen työstäminen niin on ollut mulla sellaista niin kuin suhteellisuusteoriaa. Et esimerkiksi jos mulla on mies ja hän lähtee ja mä olen kotona lasten kanssa ja mä olen ilman sitä miestä. Se ensin tuntuu ihan kauhealta, se ahistaa, kenties silloin toinen vaimo jo, niin kuin olikin, mutta loppujen lopuksi tässä maailmankaikkeudessa, mitä miehet yleensä tekee? Ne lähtee. Ne on kautta aikain lähtenyt kalaan, metsään, sotaan, vallottamaan uusia alueita. Mitä on jäänyt kotiin? Äiti, lapset, mummot. That's life. Ei, mun kohtalo ei ole sen kamalampi. Se ei ole sen kamalampi. Ja monet tämmöiset asiat, esimerkiksi jos on hirveän pienissä rahoissa jossain vaiheessa, tuli yllättäviä menoja lastensairauden takia, niin sit mä niinku laskin, että no itse asiassa, niin mä saan hirveän halvalla ruokaa. Mä vähän käytän niinku älliä. Et puuro on ihan hyvä, ei tarvi olla muroja. Ja, tai mysliä. Ja sitten mulla on 2 kananmunaa, niin mä saan siitä aika ison kananmunakastikkeen ja perunoita. Mä saan perunamuussia. Lapset on tyytyväisiä, se on hyvää ruokaa, se on ravitsevaa ruokaa. Ei mun tarvi hätääntyä. Mun ei tarvi hätääntyä. Ja samoin niin kun, masennuksesta puheen ollen, niin mä en ole masentuvaa tyyppiä, mä oon suuttuvaa tyyppiä. Mä oon verbaalista tyyppiä. Niin mutta silloinkin, kun on tuntunut niin kuin masentavalta, niin sitten täytyy katsoa sitä kokonaisuutta. Ja lähteä siitä yksityiskohdasta niin, vähän että kauemmaksi. Onko oikeasti nyt syytä niin kuin olla näin kauhean masentunut? Että, että jos se mies lähti, niin silloin kun me oltiin yhdessä, niin silloin oli hyvä. Ei se nyt ole niin kuin, mä en kuole tähän. Mulla on lapset ja ne on hyvät lapset ja mulla on ilo seurata niiden kasvua ja kehitystä. Ja nyt kun ne on aikuisia, niin ne on todella siis niin kuin
voin olla kiitollinen siitä, että ne on todella nyt menestyneitä, mutta kuitenkin, että jokainen on siinä ammatissa, minkä ne on halunnut. Mm. Niillä on ystäviä, niillä on asiat kunnossa. Ne ei tarvii mua liikaa. Mm. Et meillä on kuitenkin, niin kuin, että äiti-lapsisuhde on, mutta ne ei tarvii mua liikaa. Eli ne kasvatuksen tarkoitushan on potkasta lapset niin kuin jaloilleen. Mm. Mikä monesti, niin kuin, mä en tiedä, miksi on niin kuin, ylipäätänsä niin kuin, meillä... No mä en osaa sanoa muista kulttuureista, mutta varsinkin Intia, Bangladesh, Pakistan alueella, niin musta tuntuu, että lapsia vähän lellitään liikaa. Mm. Niin kohdellaan kuin, niin kuin jotain kuninkaita tai silleen. Niin. Ja mun mielestä se on tosi huono asia. Mä koen, että, no siis mä saan sitä sääliä myös, jos mä haluan. Joo. Mutta mä en tiedä, haluuks mä sitä. Niin. Tiedä. Joo. Joo. Sitten tulee kuitenkin vähän semmoinen vauva olo. Joo. Et voi sua. Jos joku niinku sääli mua, niin sit jossain vaiheessa mun vaan menee hermot silleen, että mä haluun sun sääliä. Mitä mä teen sun sääliä, tiedätkö? Niin, joo, joo. Mut meitä on ihmisiä erilaisia. Mitä sä oot huomannut niinku muutoksia tälleen suomalaisessa yhteiskunnassa niinku siitä, missä tähän asti mitä kaikkea on tapahtunut, ehkä suurimpia tai... No... Mikä pistää silmää? No kyllä mulla... pistää silmään niin kuin semmoinen tietynlainen niin kuin etääntyminen. Kun puhutaan yhteisöllisyydestä, niin se yhteisöllisyys tapahtuu jossain urheiluseurassa tai tajasukastalossa tai perhepuistossa, mutta ei enää kotona. Mm. Et kotiin ei kutsuta ja ei voi enää mennä niin kuin ennen vanhaa, eikä ole niin pitkäkään aikaa, että kun mun lapset oli kouluikäisiä, niin vielä mentiin naapuriin silleen, niin kuin pim-pom, keitäs kahvia, arvaa mitä mulla on tapahtunut. Niin. Mutta enää ei mennä. Ei poiketa kahville ilman muuta, ei mennä kylää. Jos mennään, niin pitää sopia monelta, mennään, syödäänkö vai onko vain teetä. Ja monelta lähdetään pois, sukulaistenkin kesken. Et se on niin kuin... Tosi tommonen tekninen, tai silleen, että siitä on tullut tosi sellaista, että täytä tämä lomake ennen kuin tuut meille. Okei, täältä ne. Ja sitten kuitenkin roikutaan koko ajan niin kuin somessa, ja se on tavallaan niin kuin se tunneväylä, että vähän niin kuin semmoinen yksinäisyyden pelkoa, että mun täytyy olla kiinni jossain. Mulla on ne kaverit ja kohta se vastaa ja... Mä kommentoin tätä ja onko kukaan muistanut ja onko kukaan kommentoinut. Niin. Se tarve, sosiaalisoitumisen tarve on siellä, mutta sit se, mutta se mitä me tehdään, se on muuttunut tosi paljon. Se on muuttunut ja se on mun mielestä ikävä seurata. Esimerkiksi nuoret äidit, kun menee lasten kanssa, niin ne menee noin ja lapset yrittää. Kun lapset kuitenkin tarvisi niinku sen äidin katseen ja huomion. Mm. Äidin hyväksyvä katse on paras kasvatusmetodi. Et ei niinkään nämä niinku ohjeet ja varoitukset ja nämä, vaan se äidin katse kertoo lapselle, mitä se äiti tuntee mua kohtaan. Joo, mä koen siis mä en tiedä, onko mä tämmöinen vanha sielu, mutta mä oon saanut myös semmoisen some-overdosin tietyllä tapaa. Ja se masentaa. Mm. Se masentaa, koska mä vertaan, että minkälainen mun keho pitäisi olla, millaiset vaatteet mun pitäisi olla, millainen auto mun pitäisi olla, millainen elämäntyyli mun pitäisi olla. Ja sit, koska mä katson muiden kuvia, jotka voi olla hyvin teennäisiä, jotka voi olla sellaisia, että ne on vaan asetettu paikoilleen. Tai jopa feikkejä. No feikkejä varmaan. Ja ehkä on ihmisiä, jotka elää silleen, mutta sit se niinku... Tai jos ne on oikeasti iloisia siitä, niin sit that's fine. Mitä sitten? Ei se vaikuta minuun millään lailla. Mut sit jotenkin kokee, että onko mä jotenkin jostain paitsi, tai mitä mä, tiedätkö, ihmisellä on jo, niin kuin, tämä on ihmisluonne, että mistä mä jäin paitsi. Mm. Se sai sen ilmaisen ämpärin, kun se odotti siellä, mä en saanut sitä ämpäriä. Se ei ole se ämpäri se juttu, vaan se, että joku saa jotain enemmän kuin minä. Kuin minä, ja se on niin jotenkin... Mutta se on ihmisen perus tunne on ahneus. Ilman sitä ahneutta, niin me ei oltaisi sieltä puusta päästy koskaan. Mutta onko kunnianhimo sama kuin ahneus? Ei välttämättä. Ei välttämättä. Kyllä mä oon joissakin asioissa ollut aika kunnianhimoinen, että kun mä esimerkiksi perhetyössä, niin
ei ollut mitenkään niin kuin suosittu paikka tämä maahanmuuttajaperheet. Mutta mä menin, ja mä en lähtenyt koskaan kesken pois, ja mä päätin, että mä teen niin hyvin kuin mä pystyn. Ja sitten mä sain kaupungin kunniapalkinnon siitä. Ja kiitos, joo, kunniakirja ja rahapalkinto. Ja tämäkin niin kuin kertoo jotain taas niin kuin naiskulttuurista työelämässä, että pomo sanoi mulle, että antoi suljetun kirjekuorin ja sanoi, että älä kerro kellekään. Mutta jos jossain muussa työporukassa olisi tämmöinen maininta, niin kaikki olisi, että jee, meidän porukasta yksi voitti tämmöisen. Mutta meillä piti olla hiljaa. Mutta mä olin mielestäni siinä niin kuin... Okei, tämä on uutta mulle, koska mä luulisin, että jos niin kuin mun esimies niin kuin saisi vaikka jonkun ylennyksen tai tälleen, mutta kaikista ei onneksi olkoon hyvä. Niin. Kova duuni. Joo, niin mä tein niin kuin kunnianhimoisesti välillä niin kuin hampaat irvessä ja sitten että mä hoidan tämän duunin. Mä en anna periksi. Niin, mä jatkan. Tapahtui mitä tahansa. Kaikenlaista olikin. Ja toinen oli myös sitten ankkurissa, että kyllä mä sitäkin kunnianhimoisesti hoidin, että jos tuli vaikka lunta paljon, niin huoltomiehet ei ehtinyt, niin kyllä mä lapioin sen pihan ja ajattelin, että no, hikeä pukkaa, mutta pukatkoon, että minä hoidan. Se on asenne. Niin. Ja se, joka ottaa tollaisen asenteen, niin saa muutkin asiat hoidettua. Kyllä, niin. Kyllä. Se lähtee tosi pienestä kiinni. Joo. Mutta se kunnianhimo ei tarkoittanut sitten niin kuin mulla sitä, että mä saisin siitä niin kuin, julkisuutta. Vaan se, että mä voin sanoa niin missä vaan, kenelle vaan. Mä oon tehnyt tämän muuten ihan älyttömän hyvin. Mistään et löydä parempaa oikeasti. Se on... sen laatusta itse rakkautta. Mistään et löydä parempaa. Joo, et on jättänyt omat kädenjäljet niin. johonkin. Niin. Ja sit, niin. Vaikka muut ei arvostaisi sitä, sä näet sieltä ja hymyilet, että hei, mä tiedän, miten toi tapahtuu. Niin. Joo. Ja se ei ollut helppoa. Ei ollut helppoa, mutta... mutta se oli sen arvosta. Niin, niin. Ja rahas ei näkynyt, mutta... On, niin ja sitten toi on ehkä myös se ongelma, että kaikki mitataan rahallisesti, aineellisesti. Että okei, teinkö mä, onko joku jonkun asian arvoinen, joo. niin sit se aina mitataan rahoissa joo. ja numeroissa. Mutta sitten on asioita, mistä saa irti, just antamalla asioita me saadaan niinku takas jotain. Ja se on aineetonta. Ja joskus se aineeton palkkio on... pysyvämpi. Pysyvämpi ja sitä ei voi ostaa rahalla. Jos ihmiset vois ostaa onnellisuutta rahalla, niin mä veikkaan, että rikkaat ihmiset ostais sitä. Mutta raha ei tuo onnellisuutta, mutta tiedätkö, mitä se tuo? Mielihyvä, tai semmos pleasure, mitä sanotaan, niin kuin nautintoa. Se helpottaa asioita. Sä saat sellaista nautintoa, mutta se ei ole onnellisuutta. Sä saat ilmastointilaitteen, sä saat paremman auton, onhan se niin kuin kiva nautinto. Mutta sitten kuinka kauan se pysyy se nautinto siinä, niin se on taas toinen asia. Koska se ahneus on siellä taustalla, että pitää aina saada enemmän ja enemmän. Se on vähän niin kuin, että meillä tulee toleranssi, että mitä enemmän saa. Niin, no meillä on tullut jo länsimaissa, jos me verrataan tuonne kehitysmaihin, niin meillä on tullut jo. Tietynlainen toleranssi, niin. Mikään ei ole. Niin, ei olla tyytyväisiä, ei voi olla onnellinen, kun puuttuu vielä jotain. Niin. Tietyllä tapaa me ollaan niin kuin steroideissa silleen jatkuvaa stimulointia just niin kuin sosiaalisesta mediasta ja kaikkialta. Vaikka kyllä mä niin kuin sen tietysti, niin kuin, tai en väheksy sitä, että on todella niin kuin pientulosia ihmisiä, jotka on tosi pulassa. Niille on kauhean vaikea sanoa, että alat nyt vaan kuule hymyilemään. Kyllä se siitä ja sieltä olla tyytyväinen. Et on semmoisia ihmisiä, joilla on niin tosi suuri vaikea. Ongelmia, että et niitä ei kukaan pysty auttamaan. Että... Joo, mutta hei, mä mietin vaan sellaisia, mä listasin tähän jotain sellaisia kysymyksiä, mitä mä haluaisin kysyä. Niin yksi näistä on silleen, että miten nuorempi sukupolvi voisi ottaa seniorit huomioon? Mitä me voitaisiin tehdä, tai mitä me voidaan tehdä, että meillä on parempi olla kaikille. Koska musta jotenkin tuntuu, ja me ollaan puhuttu tässä, että vanhempi sukupolvi ei voi hyvin, nuorempi sukupolvi ei voi hyvin. Mistä se johtuu? Se johtuu meistä, niin. kummastakin. Niin. Mitä me voitaisiin tehdä niin kuin toinen toisellemme, että olisi parempi olla, sun mielestä? No,
No jos ajatellaan niin kuin näin, että nuoremmat ja seniorit, niin ensinnäkin niin mä en vastakkainasottelu. Ei, vaan että neuvoja on turha antaa silloin, jos niitä ei ole pyydetty. Mä olen kasvatus on eri asia, että kun lapsia kasvattaa, niin se on eri asia. Silloin täytyy sanoa, vaikka se nuori ei halua kuunnella, mutta sitten kun on niin kuin nuori aikuinen, niin on aika turha niin kuin mennä tälleen vieraana mummolla sanomaan, että kuulepas, että olet nuori nyt ja minä vanha nyt, niin kuulepas, sinun kannattaisi nyt näin ajatella. Niin ei me perille, kun hän ei ole tarvinnut sitä tietoa. Ja sitten niin kuin se, että jos niin kuin sen verran voisi ymmärtää sitten senioreja, että me ollaan vaan ihmisiä. Et ei ole niinku mitään semmoista niinku erillistä laatikkoa, mistä nostetaan senioria esiin, ja tämä on tämmöinen paketti, ja nuoret on tämmöinen paketti. Vaan niinku, ihminen on niinku sama ihminen koko sen ikänsä. Ja sillä on ihan niinku ne samantyyliset, niinku nää, et mistä pitää, mistä ei pidä, ja onko seurallinen vai onko yksin viihtyvä, ja onko seikkailumielinen, ja onko musikaalinen, onko harrastanut tanssia tai jotain urheilua. Ihan samoja asioita kuin nuorilla. Niin. Et ei ole niinku mitään semmoista erillistä niinku stereotypiaa niinku seniorista, jota pitäisi kohdella tietyllä tavalla. Vaikka kyllä mä tietyllä tavalla, niin jos joku tunkee mun eteen tuolla julkisissa liikennevälineissä, niin kyllä mä aika nopeasti sanon, että hei. Mä oon maksanut tarpeeksi veroja. Älä tunge siihen. No, sanon aika nopeasti, että jos nuoret kundit yrittää mun edestä mennä niin kuin metroon, niin mä sanon, että no. Se on hyvä. Kyllä. Koska joskus se on se kasvatus, mitä ne ehkä ikinä saanut. Ne ei ole ikinä saanut. Ja sitten niinku se, että hyvistä käytöstavoista ei ole koskaan niinku haittaa. Et se on oikeastaan etu. Se on etu sille kaverille, jos mä opetan sille hyviä käytöstapoja, koska se tulee pärjäämään elämässä paljon paremmin. Esimerkiksi kaikki nämä mun lapset, niin kuin mä puhun omista lapsista aina, niin jokaisesta heistä on erikseen sanottu mulle, että kun hän on niin luotettava, niin jokaisesta heistä. Ja se johtuu siitä kotikasvatuksesta, että mä olen luottanut tehtäviä ja valvonut, että ne tehdään. Jos epäonnistuu, mä sanon, ei se mitään, mene uudestaan. Niin. Ja musta tuntuu, että myös niin kuin tuosta luotettavuudesta ja käytöstavoista niin tuli vaan mieleen, että jotenkin se teini-iän kriisi on siinä, että fyysisesti aikuinen ja myös henkisesti, mutta ei anneta niitä niin kuin sille henkiselle ja aikuiselle pitäisi antaa niin kuin oikeita ärsykkeitä. Pitäisi antaa vastuuta, että hei, nyt sun vastuu, että sä käyt ostaa kaupasta nyt viikon ostokset. Mä annan sulle rahaa ja katsotaan, että pystyt sä nyt hoitaa asian kuntoon. Mutta sitten jos sille teinille tehdään ruuat ja siivotaan huoneen ja tälleen, niin totta kai se käyttäytyy kuin lapsi, vaikka se ei ole lapsi. Niin mun mielestä niin, että monesti huomaa, että kehitysmaissa ei ole sitä teini-ikän kriisiä, koska kaikki joutuu vähän niin kuin tekemään hommia. Joo, kykyjen mukaan. Että, joo, silleen mä oon kyllä kasvattanut lapset, että on tehtävä kotitöitä ja oma huone huolehdittava, ja 15-vuotias poikakin niin osaa pestä pyykkisä. Ja... Sä halusit puhua jostain vielä. Niin mä halusin sanoa siitä, kun usein sanotaan, että vanhempia ihmisiä tulee kunnioittaa. Joo. Niin kuka voi sanoa, että mitä ihmisryhmää ei tarvi kunnioittaa? Se on totta. Kunnioitus on tietynlainen ihmistarve. Niin. Huomiointi. Niin. Jos ketään ei huomioisi, kun me ollaan ulkona ja tehdään asioita, niin sitten me alettaisiin kyseenalaista, että ollaanko me enää olemassa, jos se menisi niinku tarpeeksi ekstriimiin. Niin. Ja kunnioitus on semmoinen asia, mitä myös niinku meidän uskonnossa, mikä on mun mielestä tosi jännä, että puhutaan, että paratiisissa ihmiset vaan sanoo salam ja salam toisilleen. Mikä salam on, se on kunnioitus. Että joku tervehtii toista ja toivoo hyvää. Onko se mennyt siihen, että koet sä, että jotkut seniorit kokee, että minun ei tarvi enää kunnioittaa, olen kunnioittanut koko elämäni kaikkia herroja? Ehkä niinkin, mutta että sit niinku sitä, että jos nuorille sanoo, että sun pitää kunnioittaa vanhempia, niin mä en tiedä, että toimiko se välttämättä sillä lailla, vaan siinä täytyy niinku itse niinku osoittaa kans niinku vastavuoroisesti sitä kunnioitusta.
Ei se ihan itsestään, ei se käskemällä tule. Ei tulekaan. Ja mä mietin nytten, että on joitain, silloin kun oli itse niin kuin nuorempi, niin huomasin, että joitain aikuisia, joita kunnioitti ihan luonnollisesti. Joo. Ja se johtui siitä, että ne aikuiset yleensä otti mut tosissaan. Niin, niin. Sen takia. Otti huomioon ihmisenä. Joo. Niin. Ja se on ollut... Se on vastavuorosta, että se ei ole niinku semmoista... Ja vaikea sanoa muutenkin, että kun täytät 60 tai 65, niin sen jälkeen 100 kunnioitusta, niin ei se kyllä ihan niinkään mene. Mm. Mm. Miksi meillä on tollainen oletus, että pitäisi saada kunnioitusta? Niin, en tiedä. Että kunnioitan vähän, en tiedä. Se on vähän semmoinen... Niin kuin... Ja yleensä sanotaan, kunnioitan vähän sen jälkeen, kun mä oon tehnyt jotain ilkeitä. Että mä oon sanonut, tai niin kuin, sä oot tehnyt jotain ilkeitä, sit sä saat ilkeitä vastausta takas. Joo. Että sä silleen, kunnioitan nyt vähän sen. No miksi mä kunnioittaisin? Sä oot itse ollut mulle ilkeä tässä. Niin. Joo, tota mä oon kanssa pohtinut. Miten se menisi toistepäin? Mitä me nuoremmat voitais antaa kertoa vanhemmille? No, mulla ei oikein tule mitään mieleen, mutta jo, monesti mä huomaan mun työssä, että mä niin kuin neuvon vähän vanhempia asiakkaita niin kuin kännyköiden kanssa ja tietokoneiden kanssa ja näin. Joo. Ja mä huomaan, että on kahta luokkaa, niin kuin seniorissa on. On sitä luokkaa, jotka on silleen, että hei, miten tämä toimii? Ja sitten alkaa niin kuin kokeilee ja ehkä tekee virheitä, ehkä... Mutta oppii siitä jatkuvasti. Ja sitten on niitä, jotka on silleen, että en minä tiedä, en minä osaa, minähän. Niin. Ja sitten niinku, kun näkee silleen, että kummatkin periaatteessa identtisesti ihan samanlaisia, mutta toinen vaan pelkää ja toinen niinku uskaltaa. Joo. Niin sitten mä vaan mietin, että sä oot päässyt näin pitkälle elämässä, mikä on hieno juttu. Mm. Miksi sä haluat elää loppuelämän niinku pelossa? Niin. Eikö se ole surullista elää silleen niin kuin pelossa? Ja on, koska siinä kuitenkin tulee, kun nykyaika on mitä on, niin siinä tulee se ulkopuolisuuden tunne, jos et sä hallitse niitä. Mm. Niin. Mm. Se vaan pahentaa. Se tulee vähän liian aikaisin se ulkopuolisuuden tunne. Mm. Jollekin niin kuin, yksi mun sukulainen, joka sanoo, että en koske. Mm. En koske. Joo. Niin. Tietokoneeseen. Minä en koske. Ei toimi pankissa. Vie kuoressa, asuu maalla, vie kuoressa kuitit pankkiin tai pankin postilaatikkoon. Mm. En koske. Ihan niin kuin se olisi jotain puree. Saatanallista. Pure. Se voi purra tai levittää myrkkyä. Mutta sulle ei, no tietenkään sä et kuulu siihen kategoriaan, sä itse pyörität Facebookia ihan hyvin ja me itse asiassa Facebookin kautta niin kuin yhdistyttiin ja tälleen. Niin se on hieno, mutta mä en... Mutta siinä täytyy myös tuntea se, niin kun, tai niin kun kehittää itselleen niin kun se oma tapa toimia. Mm. Että mä en ole Instagramissa, en tarvi, enkä Twitterissä, en tarvi. Mm. Mä teen sen, mikä niin kun tuntuu hyvältä itsestä. Mm. Mun ei tarvi niin kun mistään tämmöisestä niin kun yleisöpaineesta niin kun alkaa kaikki. Jos en mä koe, että siitä on mulle jotain niin kun iloa tai hyötyä, niin pankissa toimin ja... Mesessä ja niin. Sillä pääsee mut jo tarpeeksi. Mutta ensi kypessä, musta sekin on niinku semmoista, miksi mun pitää nähdä ja pitääkö mun aina niinku kelautua niinku huivin kanssa ennen kuin mä voin mennä puhelimet kypessä. Sitä en tarvi, niin sitä en tee. Mutta sitä sen teen, mikä tarvii. Ja niinku just niinku nämä terveysasiat niinku hoituu nykyään niinku ton terveysaseman aseman kanssa. Netissä, Omakannassa ja on nämä omat tiedot siellä. Ja... Sen tarvii, mutta en sitten, kaikkea en tarvii, niin en rupea. Mitä sä harrastat nytten? Mitä mä harrastan? Mm. No, vietät sun vapaa-ajan niin sanotusti. No, eikö se ole harrastus? Se on harrastus, joo. No mä harrastan kyllä noita järjestöjä, että mä oon vielä monessa järjestössä mukana. Ja siinä mä koen, että se... Mun persoonallisuuden yksi puoli toteutuu siinä. Ja siitä mä niinku tykkään. Mä tykkään siitä, että mä pidän järjestystä ja mä tiedän, miten toimitaan esimerkiksi vuosikokouksissa. Ja mua kutsutaan joihinkin vetämään vuosikokouksia. Ja se on taas niinku se mun suvun niinku yksi semmoinen puoli, että siellä on niinku poliiseja ja juristeja ja sotilaita siellä. Niin mulla on niinku se... Semmoinen järjestelmällisyys. Joo, ja mistä mä haluan pitää huolen, että ne asiat on kunnossa. Mm.
siinä järjestössä, mitä hoidetaan. Siitä mä tykkään. Yhteisten asioiden joo. Tietyllä joo. tapaa politiikkaa, jos mietitään siinä, että yhteisten se on käytännön politiikka, eikä sellaista kädenheiluttelua. Meillä on niin perustuslaki, meillä on yhdistyslaki, meillä on oman yhdistyksen säännöt, ja näitä me noudatetaan, ja näitä me ei rikota. Tuntuu hyvältä tai pahalta. ja päätökset muodostuu näin ja näin, ja niitä ei muuteta puhelimessa jälkeen kokouksen. Se on tavallaan mun harrastus. Joo. Sitten mulla on kahvakuula kotona. Ja sä treenaat? Mä treenaan. Ja millaisia treenejä sä teet? Mä huomaan, että sulla on niinku, koska mä muistan, että joku 2-3 vuotta sitten ehkä nähtiin. Ja sitten jotenkin musta tuntuu, että mä en huomaa, että sä olisit mitenkään heikentynyt, vaan jotenkin tuntuu, että sä oot hyvällä energialla. Joo. Että ei susta huomaa, että joo. sulla olisi mitään vaivoja tai tälleen, tiedätkö, niin kuin fyysisesti. Joo. Treeni on mun mielestä tosi tärkeä, että mä itse harrastan kamppailulajia. Joo, siitä tulee niin kuin hyvä olo, kun tuntee, että on niin kuin voimissaan. Että semmoinen tietynlainen. Mä en silleen halua heittäytyä niin kuin vanhaksi mummoksi, että en uskalla kiivetä tai kurkottaa tai kumartaa, jos sattuu vaikka jotain. Vaan että mä niin kuin haluan elää, kato sillä lailla, että siinä on jonkun verran ponnistelua ja kurkottelua ja kiipeämistä. Ja ihminen pysyy hyvässä kunnossa ja tulee niin kuin hyvä olo. Ja niin kuin luontoakin voi mennä kävelemään niin kuin silleen, että ei etsi sileintä polkua, vaan menee vähän sieltä kivien päältä. Ja ihan semmoista. Joo, ja tuo on myös semmoinen asia, mitä mä sanon mun vanhemmille. Tuo on tosi outoa, että mä niin kuin nuorempana sanon. Mä sanoin, että hei, kävelkää nytten, kiipekää nytten, tehkää kaikkia noita asioita, koska tulee vielä se päivä, jolloin se on tosi vaikeaa tai ehkä mahdotontakin tehdä. Ja silloin ainoa asia, mitä te haluatte tehdä, on just se. Joo. Ja se periaatteessa perustuu sellaiseen meidän uskonnon filosofiaan, että ottaa 5 asiaa huomioon ennen kuin seuraat 5 asiaa tapahtuu. Niin yksi on niin kuin just nuoruus ja vanhuus. Että käyttää sitä nuoruutta. Koska nuoruudessa ei joudu miettimään sitä, että hei, saiks mä keitettyä mun puuroa, niin. Onko tämä onnistuminen. Eikä tämän, niin kuin, jos joku nuori sanoo, että kerro päiväsi onnistumisesta, mä tein tänään ruuat. Niin. Sitten, että okei, sun pitää tehdä ruuat, että sä pystyt syömään. Mutta sitten jollekin vanhemmalle henkilölle se saattaa olla niin iso haaste, semmoinen perusasiakin. Ja sitten siinä oli kans, että just kun on terve ennen sairastumista, ja sen varmaan jokainen kokee just, että on tosi vaikea tehdä asioita, kun on sairas ja sitten kiire ja vapaa-aika, vauraus ja köyhyys, elämä ja kuolema. Niin mä oon aina sanonut, niin kun ja se on jotenkin tosi outoa, että mä huomaan, meidän yhteisössä on sellaisia henkilöitä, joiden jossa niin kun perheen äiti ja isä ei tee niin paljon asioita, ja ne sairastuu paljon enemmän. Kun taas näkee niitä perheitä, joissa niin kun esimerkiksi mun äiti ja isä, ne keittää ja tekee tosi paljon ruokaa just yhteisölle. Se on tosi raskasta tehdä niin kuin noin iso määrä. Mä oon sanonut monesti, että älkää nyt, hei, nyt on niin kuin teidän pitäisi ottaa iisimmin asiat. Mutta sitten on silleen, että hei, tämä on niin kuin mitä me tehdään. Tämä on meidän juttu, me rakastetaan tätä. Että se voi viedä sitä meiltä pois. Mä oon silleen, että okei. Mutta sitten mä oon silleen, että ehkä silleen, että ei selkä mene. Tai silleen, niin kuin, että kaikki vähän niin kuin iisimmin. Mutta sitten mä huomaan, että mun vanhemmat, ne voi paremmin, vaan sen takia, että ne pääsee tekemään sitä asiaa. Joo, silloin kun elimistö liikkuu, niin se toimii paremmin ja se vanhenee hitaammin. Sanotaan nyt lyhyesti sanottuna, vanhenee hitaammin, kun pitää itsensä liikkeessä ja lihakset on kunnossa. Ja lihaksia voi vahvistaa minkä ikäisenä vaan. Me ei kyllä päästy vielä sun tuohon siihen tarinaan loppuun, että miten sä niinku löysit, että islam on sulle just oikea ratkaisu tai tapa elää. Et ekaksi siinä oli se kuitenkin, että mikä sai sut kiinnostumaan, ehkä just sun työ, kun sä tapasit erilaisia muslimeita ja miten sä näit, että se on niinku läsnä niiden elämässä. Mut sitten se vaihe just, että no, hyväksyks mä tän, alaks mä elää, millaisia ajatuksia, kerro vähän siitä vaiheesta, mun mielestä se on ehkä mielenkiintoisin vaihe. Niin, kun mä epäröin sitä, että pystynkö mä tällaiseen elämänmuutokseen, pystynkö mä noudattamaan tämmöistä elämäntapaa, niin sit mulla oli niinku päätettävä, että mä olen kohta vanha, mä voin kohta kuolla. Ja tuli oikein semmoinen niinku hengellinen hätä sielusta.
että ihminen on sielullinen olento, niin mulle tuli niin kuin hengellinen hätä, että jos mä jään tälleen tähän vaan vellomaan ja katon vaan niin kuin kaukaa, että no kyllä noi muslimit on kivoja, niin tota, mitä mun sielulle tapahtuu? Mm. Siis mun on pakko niin kuin ratkaista se asia. Ja sit mä vaan sanoin yhdelle mun somalinaapurille, jonka mä koin, että on semmoinen niin kuin, niin tuota, semmoinen tasainen ja rauhallinen ja luotettava ihminen. Mä sanoin, että meidän pitää keskustella. Ja sit hän sanoi mulle, että mitä, onko meidän riitaa jostain. Mä sanoin, ei, ei, kun mulla on tärkeää asiaa, että mä haluan muslimiksi. Ja mä sanoin, että onneksi olkoon joo, että tota, mennäänkö ensi viikolla tuonne Pasilan moskeijaan. Niin mä sanoin, että ei, kun mennään tällä viikolla. Että se oli 20.10.2010. Okay. Mä en ole taikauskonen ja mä en niin kuin, ja tietysti horoskoopit ja kaikki tämmöiset asiat on jäänyt heti niin kuin pois, että okei, ei kuulu mulle. Mutta tota, sitten mentiin sinne yhdessä ja tota, siinä oli kaksi naista sitten ja kaksi miestä muistaakseni. Ja sitten se toinen mies kysyi multa, että mikä sun asia on, niin mä sanoin, että mä haluan muslimiksi, niin sanoin, että ootko lukenut tarpeeksi, niin mä sanoin, että mikä on tarpeeksi. Koska mä olin lukenut jotain, mutta eihän on oikeastaan niin kuin... Se on suhteellista. Se on suhteellista, että ylärajaa ei ole. Niin. Niin tota, se oli kyllä ihan helpottava hetki, kun lausuin sen. Siinä ensin arabiaksi ja sitten suomeksi, että ymmärrän, mitä olen sanonut. Se oli tosi helpottava. Oliko ketään kuitenkin sun lähipiiristä niin kuin yrittänyt saada sua kääntymään? Oli jos... Joo, tää on niin kuin hassua. Tää on tosi hassua, kato, kun näitä juhlia oli ummet ja lammet siellä Ankkurissa, niin oli semmoinen ihan 5-16-vuotiaiden poikien porukka siellä kerran, kun juhlat oli loppunut ja piti selvitellä tavaroita ja roudata pois ne matot ja kukat ja kaikki. Ja ne, tota, mä olin keittiössä ja ne pojat oli salissa ja sitten ne tuli sanomaan mulle, että älä oo yksin, että tuu meidän kanssa tonne tota, juttelemaan. Ja sitten yksi niistä pojista, niin kuin sanoi, näytti mulle semmoista pientä taulua, että tiedäksä mitä tässä lukee, siinä lukee alla. Mä sanoin, että en tiedä, niin sanoin, että kuule, että tää olisi sullekin hyvä uskonto, niin oltaisiin yhdessä paratiisissa. Täällä 15V. Mitä porukkaa nämä on? Ne puhuu siis noin avoimesti. Ja niin kuin itsestäänselvyyksinä ja niin kuin vapaasti. Ja just siihen niin kuin arkeen liittyen. Tämä mua kiinnosti hirveän paljon, että se on tämä... Se näkyy siinä jokapäiväisessä arjessa, se uskonto. Ja sama se, kun laittaa huivin päähän, niin jokainen näkee... että sä olet muslimi. Ja pari päivää, kun siitä meni, mä kävelin siinä meillä päin. Mun edellä käveli humalainen mies pizzalaatikon ja limupullon kanssa. Ihan tuntematon. Ja jostain syystä se kääntyi ja sanoi mulle, että jaaha, ja nytkö olet muslimi? Niin mä sanoin, että niin, olen. Se oli jotenkin sellainen niin kuin helpottava sanoa, että no niin, olen. Se on, että minä rakastan Jeesusta. Mä sanoin, että okei, mä sanoin ja ohitin. Niin siinä samassa se pizzalaatikko kaatui sinne maahan. Ja tota, sitten mä ajattelin, että no onneksi olkoon sulle, mutta mulla on tämmöinen uskonto, että siihen ei kuulu tämmöiset asiat. Se oli vaan suuri helpotus. Ja sen jälkeen en ole tarvinnut niin kuin nukkumaan mennessä näitä rentoutuskasetteja ja näitä, kun mulla oli erilaisia. Oli meren ääniä ja oli aavikon ääniä ja oli niinku kaikkea tämmöistä, niinku, että rauhoittuu nukkumaan. En ole tarvinnut. Miten sä rauhoitat nytten itseäsi vai onko se, ei ole vaan tullut tarvetta siihen? Ei ole vaan tullut tarvetta. Että mä oon niin yksinkertainen ihminen, että mä haluan yksinkertaistaa näitä asioita. Että mä olen vaan niinku kiitollinen. Ja niin kuin siitäkin tulee se, että tota, mulle on sanottu, että ei kukaan tolleen ajattele. No mä ajattelen. Että kun mä herään aamulla, mä herään sängystä, missä on puhtaat lakanat. Sähkö tulee nappulasta ja vesi tulee raanasta ja lämpö tulee patterista. Ovesta ei tule kukaan, jos mä en itse halua. On syytä olla kiitollinen. No on koska toi niin kuin niin. Monessa paikassa ei ole niin kuin itsestäänselvä niin asia. Ja sama nukkumaan mennessä, että täydellisessä rauhassa käyn nukkumaan. Kukaan ei häiritse, mikään ei haittaa. Ei ole mitään pelkoja, ei mitään niin kuin epävarmuuksia. Mulla on vaan niin kuin tällaisia omia
omia sitten, että kyllä mä joskus niin kuin sanon, kun mä oon tämmöinen yksinkertainen ihminen, niin mä sanon, että ota minut huomioon. Mm. Mä käyn se on nukkumaan. Mm. Allahille sanon, ota minut huomioon. Mm. Mm. Monesti niin kuin... Niin. No se, mulla esimerkiksi noista kasseteista tuli vaan mieleen, että mä niin. välillä kuuntelen niin kuin Koraniin. Joo. Mun mielestä se jotenkin rauhoittaa tosi paljon. Se on joo. aika silleen, joo. siinä on vaan jotenkin, tämä on niin kuin oma henkilökohtainen. Mä en nukkumaan mennessä ajattele, tai siis kuuntele, mm. mutta niin kuin päivällä muuten, että onneksi netistä löytyy kaikkea, että voi joo. kuunnella. Ja sitten on se yksi sivu, mistä löytyy, niin, että suomenkielinen teksti kulkee siinä alla. Joo. Ja mä seuraan sitä. Joo. Sitten mulla on suomeksi käännetty Korani, mm. ja tai suomenkielinen käännös, mm. ja sitten mä luen, ja se on vaan niin kuin helpottavaa. Mm. Että se helpottaa elämää. On niin kuin rauha. Mm. Tämä oli myös hauska, kun tuli semmoisia hulikaaneja kerran tuonne Ankkuriin ja vähän niin kuin melskaamaan. Sitten mä tulin sieltä toimistosta ja sanoin, että no niin pojat, että nyt ei ole nuta-aikaa, että nyt voitte lähteä. Mm. Sitten se yksi niistä pojista sanoi, että onko se nykyään muslimi? Mm. Ja mä sanoin, että olen. Mm. No mitä tapahtui? Mm. Niin mä sanoin, että tuli rauha. Mm. Jaa. Sitten... Nyt pojat lähdetään ulos. Pisti hiljaiseksi. Joo, musta se on niinku mielenkiintoista. Mm. Mutta aika paljon kysellään. Mm. Okei, okay. Mutta se on hyvä. Se on ainakin joo. hyvä tapa saada positiivista niinku keskustelua. Niin, niin. Niin kunhan niinku se kysymys, mun mielestä niinku, mihin me ei keskitytä on se, että mikä se aikomus sillä kysymyksellä on? Niin kuin monet suuttuu siitä, että jos kysytään, että mistä päin sä oot. Tai jos joku kysyy multa, jotkut kokee, että se on tosi rasistinen kysymys. Mä koen silleen, että se riippuu siitä, että mikä sen aikomus on. Se oikeasti haluaa vaan tietää, mistä mun perhe on tullut aikoinaan. Niin. Koska musta on ollut tosi mielenkiintoista tutustua eri kulttuureihin, eri maiden tapakulttuureihin ja ruokiin ja vaatetukseen ja kaikkea tähän. Että... Ja se kertoo myös aika paljon siitä henkilöstä ja sen epävarmuuksesta, että se kokee, että jos ei ole suomalainen tai sitä ei pidetä suomalaisena, niin se ei ole jotenkin tarpeeksi validi ihminen, en mä tiedä. Tai voi olla. Musta ei ole loukkaavaa, musta on vaan niin kuin... No. Niin, mutta... Meitä on erilaisia. Eikä mua loukkaa yhtään, jos mä sanotaan, että oot niin arabin näköinen. Mä sanotaan, että ei kun on suomalainen silti. Ei, miten se voi loukata, jos joku luulee jotain? Mun mielestä se loukkaa siinä vaiheessa, kun ajattelee, että toiset on parempi kuin toiset. Tai että jos joku on, en mä tiedä. Tuo on yksi asia, mitä mä oon yrittänyt selvitellä tässä. Että on ollut tosi vaikeaa. Ensinnäkin mä haluan pahoitella, että ääniraita ja videoklippi molemmat oli korruptoitunut nämä vikat. Android ja videoklipit. Mut hei, mä haluan kiittää ensinnäkin Leaa ja mä haluan kiittää teitä kaikki, jotka olette subscribannut. Ensi kerralla mä yritän parempaa materiaalia. Stay tuned.